huomenta! Mitä kuuluu? Kukkulu! Lali, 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 katastrofe! Ottaa siitä vaan mitä haluaa. Sikaliha, muna, viino, vitamiino, Sähän voisi ihan hyvin lähteä tarjoilijaksi johonkin mutakuoneemaan. Lähettelis meille vain juomarahoja. Jonna, esitys asiallisesti. Niin. No ulkomailla kannattaisi sitä vähän fiksumpaa kuin mitä onkaan. Ei saa pilkata mutakuonoja. Eihän ne Suomeen ymmärrä. Sitä mä en tullut ajatelleeksikaan. Aika puhtaat vessat täällä on. Ja oikee pönttö. Eikä mitään reikää vaan lattiassa. Ai, teille on tullut jo. Ei muuta kuin ruvetaan syömään. Nää olis nyt niinku saksalaisia. Ja nää varastais hirveästi ruokaa ja tunki sitä käsilaukkuihinsa ja muihin paikkoihin. Mitäs sanotte? Ottaisiko vielä tämänkin? Älä nyt enää vaan mitään osta. Näähän maksaa jo omaisuuden. Eihän täällä maksa mikään mitään. Minä sä et saada nää kaikki kotiin. Otetaan kadulta kamelikantaan. Kai säkin vaan alat tosissas kuvittelet, että mulla on jossain etelässä. Pakko kai mun on kuvitella. Eihän näin kalliita vaatteita kuin Karski ostaa. Et tämmöisillä hinnoilla pysty myymään muut kuin nää mutakuonot. Ilmaiseksi tarvi seisoskellakaan. Mikä tää systeemi oikein on? Ettekö te nyt näe, että tää on hotellin disko? Kuvitellaan, että täällä olisi vähän neekereitä joukossa. Yksi myis tässä Coca-Colaa ja kaikkia juomia. Ja tää olis kans yksi neekeri ja tää lähtis niinku täältä tulee ja tulis vähän hakea äitiä. Jytää! Apua mitä humppaa. Tää laittaisi silmät kiinni, että tää niinku pystys kuvittelee. Ei kai missään diskossa voi olla tommosta musiikkia. Aika vaikea kuvitella silti. Miks muka? Pitäis pistää nenäkin kiinni. Mä ainakin oksena kohtaus mun on pakko kuunnella tommosia biisejä. Laitetaanko välillä vähän teknoa, että päästään kunnolla reivaamaan? Joo, anna mennä. No niin. Mitäs toi on? Toihan on mukavaa. Eikä haita mekin veivaamaan.